Oikeamainen päivä kaikille. Tervetuloa katsomaan videota. Ja tässä videossa meillä olisi tosiaan tarkoitus repuiltaa vaan Akatemian pelaajilla. Joku oli tätä toivonut Bordeaux-videossa. Eli me heitään junnuskautta vaan johonkin maihin ja sitten Akatemiasta ekan kauden aikana sainataan meille koko avaus ja penkki, jolla me sitten tullaan pelaamaan 10-15 kautta. Katsotaan vähän ja katsotaan kuinka paljon me pystytään voittamaan pokaaleja. Kuka tekee eniten maaleja, kuka tekee niitä syöttöjä, kuinka pokaali me voitetaan yhteensä. Ja näin edespäin, niin lähdetään sitä katsoa, jos Halford City toimii meidän joukkueena tässä haasteessa. Ja valmiina meidän akatemiassa ei ole mitään hyvää, joten ne voidaan vaan tuosta releasea ja lähteä sitten hakemaan meille junnuskautit tänne. No niin, ja tässä oli parhaat kolme skauttia, mitä me nyt saatiin. Kaksi tämmöistä 5-4 ja 1-4-5, niin lähdetään nämä heittämään sitten näihin maihin, eli Englannista lähdetään hakemaan meille vaikka... mitäs me lähdetään hakemaan Englannista? Haetaan vingereitä. Mennään itse asiassa 3 kuukautta kerrallaan. Niin haetaan Englanti winger ja Italia defensive minded. Joten noilla mennään ekat 3 kuukautta ja katsotaan 3 kuukauden tai niinku joka kuukauden välein, että millaista pelaajaa meillä sitten sattuu sieltä tulemaan. Joo, eka 3 kuukautta ei meillä hirveästi mitään tuottanut. Pari... pelaajaa ja tässä on vielä pari lisää, koska Mari mä nostin jo tuonne ykkösjoukkueeseen, joten aika heikosti tuotti toi eka 3 kuukautta mitään, joten pitäisi laittaa varmaan vähän eri maihin noita, koska Bianchi ja Gutierrez oli ne kaksi, mitä me aikaisemmin saatiin ja nyt sitten nämä, niin pitääpi laittaa johonkin muihin maihin noita scoutteja, koska ei mitään parasta tullut ainakaan vielä, joten pitää varmaan ainakin käydä Argentiina läpi ja mitäs muuta sitten pitäisi laittaa. Tuolla Etelä-Amerikka teemalla heitetään Argentiina, sitten heitetään Brasilia, heitäisin Technically Gifted ja sit voitais heittää Kolumbia ja sinne Physically Strong, noin. Eli Technically Gifted Winger ja Physically Strong, niin lähdetään noilla katsoa seuraava 3 kuukautta, miten sujuu. No, Brasiliassa tuli tämmönen Igor Pereira, jota ei saada vielä sainattua joukkueeseen, ja sitten tuli tämmönen laitapakki meille, jolla on ihan ok statsit, niin tuolta Kolumbiasta, ja se voidaan sainata tosta jo heti, ja nyt pitäisi laittaa kaikki noin muun pelaat myyntiin, ja katsotaan milloin me saadaan niistä transfer-tarjouksia sitten. Kyllä se on semmonen juttu, että Argentiina voi aina luottaa, täällä on meinaa nyt sen verran näitä argentiinalaisia, ja siinä on meidän tuleva kärki, Fabrizio Delgado. Tai sitten tässä Dani Mojaa. Katsotaan vähän. Sitten tuli tämmönen CF. Tästä voitaisiin tehdä laituri. Tuommoinen left wingeri. Sitten tuli tosiaan toi Brassu. Ja sitten tuli tämmönen joku left mid pummi. Ja sitten joku tämmönen pummitoppari. Mutta sainataan näitä nyt tästä sitten ne, ketkä pystytään. Ja katsotaan, mitä me niiden kanssa keksitään. No niin, sitten on tullut taas aika laittaa nämä uudestaan. Ja kyllä mä laitan ton Brasiliaan vielä, mutta nyt mä en laita mitään muuta kuin ST:n. Sitten me lähdetään hakemaan Saksasta meille maalivahtia, koska meillä ei vielä semmoista ole. Ja sitten me lähdetään hakemaan... Mitäs me lähdetään hakemaan? Laitetaan Ranskaa ilman mitään seuraavat 3 kuukautta ja katsotaan saataisiko me jotain pelaajia. Tällä hetkellä meidän akatemiassa on pari 15-vuotiaista junnuu. Ja tiimi on sitten aika lailla täynnä, että CB ainakin vielä puuttuu. Ja se onkin sitten vissiin ainoa, joo. CB on ainoa pelipaikka, mikä meiltä vielä puuttuu. Kautta leftback, koska tää voi pelaa kumpaakin. CB sekä leftback. Ja itse asiassa puuttuu meiltä vielä yksi keskikenttä, muuten meillä on se koko tiimi. Ja sitten tarvii toki penkin vielä, eli aika paljon noita vielä tarvii, mutta kyllä mä uskon, että me saadaan tämän ekakauden aikana noin kaikki kondikseen. No niin, Michael Martino, meidän uusi tuleva maalivahti, näytti meidän aika hyvälle tuo kaveri, tai niinku ton kaverin statsit tosta kun katsotaan, niin sitä itse asiassa voidaan sainaa vielä, kun se on vasta 15, mutta signataan niin toi Afonso Oliveira ja sitten tuo, ja saadaan ne ainakin penkillä, jos ei ne avaukseen mene. No niin, nyt me saatiin meidän, saatiin meidän maalivahti hankittua joukkueeseen ja sitten saatiin yksi pelaaja tohon vielä penkille ja enää sit puuttuu, mitäs meiltä puuttuu enää, left backi ja sitten penkki kuntoon, joten kyllä tää tästä, 1 kuukausi mennään vielä näillä scouteilla ja sitten vielä heitä muutamaksi kuukaudeksi jotkut muut scoutit. No niin, ensimmäinen kausi tuli päätökseen samalla täällä
on meidän uudet scouttiraportit nyt käsillä. Heitin yhden Portugali, yhden Jenkkeihin ja sitten yhden heitin Englantiin. Ja tässä on meidän Englanti. Ja nämä siis jatkuu vielä sitten tästä pari kuukautta tuohon ensi kauden puolelle, mutta se nyt ei haittaa yhtään meitä. Ja katsotaan vielä, tulisiko Jenkeistä jotain mielenkiintoista. Mutta on ihan hyvä potentiaali, sainataan se nyt varmuuden vuoksi samoin toisen. Nimi oli vielä Young, sopii hyvin meidän teemaa, joten saatiin sieltä vielä Amerikasta muutama Captain America. Tuo tulee meidän toiseksi viimeiset scouttiraportit. Katsotaan, jos me saatais täältä jo jotain mielenkiintoista, koska me tarvitaan vielä muutama pelaaja. Niin tässä on nyt nää ja sitten kuukauden päästä tulevat scouttiraportit aikaa saada jotain hyvää. Ja Martinho Miranda, hyvä pace, ok passing, hyvä defending physical. Tämä on todennäköisesti toppari, niin se voi olla aika kova. Tai sitten se on laita pakki, sekin sekään ei haittaa kyllä yhtään. Eli saadaan sieltä ihan hyvä pelaaja meidän joukkueeseen vielä, ja sit tarvis kyllä täältä Jenkeistä vielä yhtä kahta jotain pelaa. No sieltä Jenkeistä tuli yksi ihan ok, ja sitten pitäis toi myydä. Ei lainata, koska se on meidän pelaaja, joka tulee pysymäänkin meillä. Ja sit käydään katsomassa, niin tää oli LB, niin kuin mä ehkä jopa enemmän toivoin, ja tää näyttää semmoselta uudelta kanselolta. Ja herra jestas, mikä dribbling tällä amerikkalaisella on, jonka mä sainasin. En mä ajatella, että sillä olisi näin hyvä dribbling. Toi onkin kova. Siitä voitais tehdä ihan laituri, koska laiturit tarvii myös hyvän dribblingin. Ja sitten sainataan ne tohon ykkösjoukkueeseen. Ja LB oli muuten just se tontti, mihin me tarvittiin vielä pelaajaa, joten toi oli aivan täydellinen hankinta. Tai siis saanti tuolta. Ja sitten tää Bennett, niin se kyllä hävii niinku passingissa ja muissa aika reilusti vielä täällä joillekin pelaajille, mutta on se ainakin voittaa, niin se voi tulla tuohon keskikentällä pelaa Cammin rooliin. Nämä on siis Cammei molemmat tässä, ketä tässä pelaa. Niin joo. Alkaa näyttää tiimiä hyvältä, mutta missä me pelataan League One, eli me noustiin viime kaudella näköjään sitten tänne. Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, kun meidän pelaajat on tätä tasoa, että kun me ollaan IFL League Oneissa, mutta no, katsotaan. Me saatiin Portugalista ainakin muutama pelaaja. Mä en tiedä, tuleeko se riittämään siihen, että me saadaan nyt hyvin tämän. No okei, meillä on kyllä täällä neljä pelaajaa sitten yhteensä. Niin kyllä mä uskon, että meillä on ihan riittävästi kaikkea, että me selvitään tämä kausi. Puolustus voi olla vähän ihkeä, että ehkä me tullaan jotain puolustajia vielä skouttaamaan tässä. Ja itse asiassa tämä näyttää siltä, että tästä tehdään striker ja uusi Ronaldo, koska tämä on eka raittin puolella. Ja sitten tehdään strikeri, niin lähdetään noita vähän sainailee tosta, ja sitten on yksi saa vielä olla tuolla sen aikaa, että me saadaan se ylös sieltä. Ja täältä näyttää meidän joukkue tällä hetkellä, ja otetaan noin huonoimmat tosta pois, ja itse asiassa Wagner on maalivahti, niin joo, hyvältä näyttää. No niin, ensimmäinen full season tällä Junnu Akatemia tiimillä takana. Täältä näyttää joukkue tällä hetkellä, ja sitten täällä on muutama pelaaja vähän very unhappy, koska ne ei ole ihan tyytyväisiä rooleihin, niin niitä sitten rooleja korjaillaan tuossa kesällä varmaan. Ja ensimmäinen kausi takana, 11 EFL League Oneissa, ja tää oli nyt ensimmäinen kausi kunnolla, niin vedetään 10 kautta, eli 9 kautta vielä tätä, koska sitä ekaa kautta nyt ei lasketa tähän, kun silloin me vaan kerättiin nää, eli 9 kautta vedetään vielä, ja sitten katsotaan, kuinka monta pokalia me kerätään voittamaan. Ja muutama pelaaja tuolla lainallakin, ja tällä hetkellä eniten maalei Cheray Gutierrez 12+1, sitten Delgado 11+4, Reina 10+1, Moja 6+1, Brito 4+7, Vega 4+7 ja näin edelleen, joten ei nyt mitenkään hirveästi maaleja olla tehty kyllä niin kuin tällä kaudella, jos nyt miettii, että me tehtiin 56 ja päästettiin 56, eli no aika semmoinen AVG-seasoni, mutta mä veikkaan, että ensi season alkaa mennä jo hitusen paremmin kuitenkin kuin tää kausi. Veikokin näköjään vähän on sharpnessit sun muut heikos hapes, mutta katsotaan mitä me keksitään ensi kaudella näiden pelaajien kanssa. Ja vähän pitää soppareita tehdä jotenkin, että saadaan noin roolit kuntoon niille. Ja muutama pelaaja meiltä lähti jo tammikuussa, kun ne ei ollut sopparia tyytyväisiä, niin jos me sainataan ne takaisin, ketä meiltä lähti ja jotain tämmöstä, niin katsotaan vähän mitä kaikkea me keksitään ensi kaudelle. Koska pitäisi saada toi niinku penkki kyllä semmoiseen kuntoon, että ne nyt ei suutu siitä, että jos ne ei joka peli pelaa. Koska nythän meillä oli kaikille joku crucial tai important tai rotaation rooli. Niin ne sitten vähän suuttuu, jos ei ne pelaa koko aikaa.
No niin, se olisi sitten toinen seasoni näillä youngstereilla ohi. Päästiin seiskasijalle viime kaudella 11, eli parannettiin neljäsiä, niin toivottavasti ensi kaudellakin parannetaan se neljäsiä, niin päästä sitten aika hyville. Ja nyt Gutierrez 19+5, Reina 12+7, Delgado 16+3, Vega 11+12, aika sairas. Priitto 5+5 ja tuossa oikealla tosiaan näkyy, että kuinka paljon on sitten joukkue eniten maaleja tehneellä pelaajalla maaleja ja eniten syöttöjä pelaa, tai eniten pelaajalla, jolla on eniten syöttöjä, niin sekin näkyy sitten tuossa niin tämän kahden kauden aikana. Siinä aina päivittyy se, kuka on klubin top scorer ja top assister. Ja joo, ei mulla sitten niinku oikein muuta, että ensi kauden kimppuun ja tosiaan reitingit näyttää jo aika hyvältä, että semmoista 70 kaikki ylittää, jos on jo yli 75kin, niin se on aika hyvä. Sitten meillä on täällä yksi very unhappy laitapelaaja tai laitapakki. Se pitää varmaan myydä kesällä ja se ostaa saman tien takaisin, niin kun tehdään semmoinen kikka, niin sitten se saadaan kuntoon siitä. Ja, joo, hypätään ensi kauteen ja katsotaan, miten ensi kausi sujuu. Jaha, se olisi sitten kolmas kausi ohi näillä junnupelaajilla. Kun koko joukkue siis kasassa, eli 7 kautta vielä jäljellä, ja se yksi, sitä ekaa kautta ei lasketa, koska silloin me kerättiin nämä tosiaan. Ja tässä on meidän joukkue, 74 on pienin avauksesta, ja 85 on korkein avauksesta, on muuten aika sairasta, siis ehkä passing on aika heikko, mutta siis muuta aika sairasta, olisi aika hyvä strikeri varmaan, mutta no, siellä on chipshot plussa, incisive pass, whipped pass, rapid, trickster, press prove, mun mielestä ne on enemmän laiturille, ne on playstyle, niin sen takia se on laiturina. Delgado oli ihan ok. Sitten täälläkin chipsot plussa, ja sitten tääkin varmaan saa chipsot plussa. Tuolla powershot plussa, okei. Okay. Minkälaiset taas sitten tälläkin. Tälläkin on aika heikko passing, mutta sitten näillä meidän keskikentillä on aika hyvä passing. Näillä ei kyllä ole sitten niinku defendingia ollenkaan, että meidän puolustus on näiden varassa, ja ehkä laitapakkia. Tää vasen laitapakkikin aika hyvä, whipped pass plussa löytyy, se on aika hyvä tuolla laitapakin tontilla kuitenkin, koska sieltä tulee niin keskityksiä varmaan tänne meidän hyökkäjille. Mä en kyllä tiedä, kuinka pitkät meidän hyökkäjät on, että 6 foot 1 ja 5 foot 11, no ihan ok pitkät. Ja sitten mennään maaleihin. Gutierrez 22+13, eli 45 GA. Mikäs siinä? Reinald 35 GA, sitten tuolla on 29 GA tai 18 GA tai Delgadolta. Ei mikään paras season Delgadolla. En tiedä, niin mikä sillä mättää. Finishing on hyvä, kaikki on hyvää, mutta ei vaan maaleja tuu. Tai joku Higuaini tyyppinen pelaaja ehkä, mutta kuitenkin hyvä kausi jälleen kerran. Ja tuossa oikealla tunnetusti näkyy sitten, kuka on joukkueessa tehnyt eniten maaleja, eniten syöttöjä. Mä veikkaan Gutierrez kyllä liidaa niitä molempia, mutta en sitä tässä vaiheessa tiedä, että editissä sitten lasken ne vasta. Mutta ensi kauden kimppuu ja se jatkuu EFL Championshipissa ja katsotaan, miten meillä Championshipissa menee. Noustaanko saman tien Valioliigaan vai pelataanko 2 kautta Championshipissa vai kuinka kauan menee, mutta tavoite on voittaa Champeri ja Valioliiga sitten ainakin jossain kohtaa. No niin, sitten ollaan neljäs kausi paineltu näiden junnujen kanssa ja EFL Championshipissa tuli voitto 3 pisteellä. Justi joukkue näyttää tältä. Laiturit on hyvällä mallilla, toinen keskikenttä ihan ok, hyökkäjät on ihan hyvät. Right CB, left back ihan ok. Right back ja left center back on vähän mitä on. Maalivahti on ihan hyvä. Ja toinen maalivahti on lainalla. Ja sitten maalit, niin 26+6. Rafa Reinalta, Delgadolta vähän parempaa kautta 20+6. Gutierrez 20+6 niin ikään. Santos 12+4, Vega 4+17, okei, no toi kauden saattaa johtaa meidän syöttöpörssiä tällä hetkellä meidän joukkueessa. En tiedä, se näkyy tuossa oikealla kuitenkin, että kuka sitä johtaa tällä hetkellä, ja minä otan noin vielä ylös, niin se helpottaa mun laskuun sitten jossain kohtaa, ja tältä tosiaan näyttää joukkue, ja me noustaan Valioliigaa ensi kaudeksi, ja lähdetään sitä sitten katsomaan, että kuinka meillä mahtaa Valioliigassa käydä ensimmäisellä kaudella. Rating on vähän mitä on, kun me ei ole tuossa FA Cupissa pärjätty mitenkään, mutta muuten me kyllä pärjätään, ja sitten ei ole tehty, koska ei ne viitti myydä ketään meidän pelaajaa loogisesti, mutta siis joo, lähdetään ensi kauden kimppuun, ja se on Valioliigassa ensimmäinen kausi. Vähän toi puolustus pelottaa Valioliigassa, ja kun keskikentillä ei ole defendingia yhtään, niin sekin pelottaa kans aika paljon. No niin, se olisi sitten vissinkin, jos mä oikein oon laskenut, niin 5. kausi tätä Salfordia kareeria näillä junnupelaajilla, tosiaan sitä ekaa kautta ei laskettu, eli siis 6. on, mutta 5. näillä junnuilla. Ja tältä näyttää joukkue, eli
Aika loistava, ja nyt on meidän oikea centerback ottanut aika isoa grow upia ylöspäin. Tämä vasen centerback on vielä vähän nihkeä. Meillä on siihen kyllä Bianchikin tulossa tosta, mutta ei silläkään ihan vielä riitä. Joten vasen centerback on vähän nihkeä, right back vähän nihkeä, mutta kyllä me saadaan ne vielä paremmaksi. Miranda tosi loistava, samoin kuin Tierras, Delgado, Reina, Santos, Brito, Vega. Tuolla Vipet pääsi plussa, se olisi ehkä hyvä laidamalla. Tuolla olisi ehkä parempi keskellä. En tiedä, tuolla Flair plussaa. Mitäs puolustuksessa on? Tuolla on Powerheader plussa, tuolla Long Throw plussa, ehkä maailman turhin playstyle plussa. Kyllä se, mutta ihan hyvältä näyttää joukkue. Sitten jos me käydään katsoa maaleja, näyttää kohta meidän sijoitus Valioliigassa, niin maalit näkyy tuossa Delgado 16 plus 3, Gutierrez 16 plus 10, Reina 15 plus 3, ja tuossa oikein näkyy tosiaan klubin top scorer ja top assister tällä hetkellä, joten ne sitten siinä. Ja sitten lähdetään katsomaan standingsei. FA Cupin finaali hävittiin poolille, mutta Valioliigas 8 siihen. Se on aika hyvä. Silleen 28 pistettä vaan Man Citystä, joka oli kärjessä. Ja sitten 20 pistettä Arsenalista, niin ei nyt niin huono kausi kyllä. Että kyllä tästä tsemppäriä vielä noustaa. En tiedä, noustaanko vielä ensi kaudella. No ensi kaudella me ehkä voitaisiin päästä top 4. Ja sitten seuraavalla kaudella ehkä tsemppäris jo eka kausi. En tiedä sitten milloin me voitetaan se, mutta mennään siis toisin sanoen vaan ensi kauden kimppuun tästä. Kauden viimeinen peli vielä, ja siitä tulee Salfordiin, kun siis Newcastle vastaan Salfordille voitto, ja sitten lähdetään katsomaan, että miten me sijoituttiin Valioliigassa, ja me päästiin, okei, kakkos siellä, eli me ollaan tsemppärissä ensi kaudella, come on, tärkeetä. Se on hienoa aina nähdä, Delgado, aika kivat statsit, Reina, hetkinen, 99 pace, sairas. Santosillekin aika loistavat statsit silleen. Shooting on vähän nihkeä, mutta muuta aika hyvä. Täälläkin Britolla shooting se heikoin noista hyökkäyspäästatseista, samoin kuin Vegalla. Ja sitten Gutierrezillä kans aika sairas passing muuten. 96 passing, hetkinen. Terve. Tää Moretti on ainut heikkous kyllä tässä joukkueessa tällä hetkellä. Penkillä ei hirveästi mitään hyvää ole. Bernardi on ihan ok, nopea, ihan ok defending, vähän nihkeä physical kyllä, mutta it is what it is, ja Veska sitten hetkiine, onpa sairaat statsit. Diving on vähän nihkeä ja reflexes, niitä pitää ehkä lähteä nostamaan, ja sitten kun lähdetään katsoa maaleja, niin Reina paino pikku kaude, 26 plus 9, Delgado 20 plus 7, Gutierrez 16 plus 8, ja tuttuun tyyli oikealla tuossa ruudulla näkyy meidän klubin top scorer ja top assister tällä hetkellä, joten ne sitten siinä. Ja varmaan ollaan jo satasen lukemissa aika lailla pikkuhiljaa. Ja joo, se on sitten ensi kauden kimppuu. Valioliiga ja tsemppäri pitäisi vielä voittaa, ja meillä on tässä 4 kautta vielä aikaa, vissiin 7, 8, 9, 10 kyllä. 4 kautta aikaa vielä ottaa se tsemppäri voitto kotiin. Jaha, se on sitten kausi takana, niin kuin tässä näkee staminoista, niin viimeiset pelit on pelattu just äsken, ja joukko näyttää tolta. Sitten kun me käydään vähän chiikailemaan meidän maaleja, niin Reina paukutti 42 plus 14, ja mä veikkaan, että Reina taitaa olla meidän top scorer, mutta se näkyy tuossa oikealla, että onko se, voi olla myös Gutierrez. Gutierrez varmaan johtaa syöttöpörssiin veikkaisiin, ja Reina ehkä maalipörssiin, ja muutenkin aika kova season oli noin meidän top hyökkääjiltä. Sitten jos me lähdetään katsoa täältä, niin Emirates, tai niinku Valioliiga, ui juma, me voitettiin Valioliiga, kamo. FA Cup, voitettiin. Carabao Cup, hävittiin ikävä kyllä Manulle. Toi me voitettiin, toi Individual Cup, sillä ei ole mitään väliä. Tsemppäri, ei ole finaalis, mutta Eurooppa Liiga, voitettiin. Eli, meillä sujuu yllättävän hyvin, koska enää puuttuu se tsemppäri, ja me toivotaan, että se tulee ensi kaudella. Sitten me ollaan niinku aika lailla kaikki hoidettu. Kaikki hoidettu, niin kuin täällä nähdään UEFA Europa League Winter Cup, niin voitettiin. Tsemppärissä ei päästy ihan finaaliin asti, kun tiputtiin gruupista, mutta se ei meitä haitannut, kun mentiin saman tien tonne noin, mikä toi nyt on. Valioliigan huipulle ja Europa Leaguean voittoon, niin ihan ok kausi, ja ensi kaudella, jos voitettaisiin tsemppärissä, olisi aika täydellistä. Jaha, se on sitten kausi purkissa, tai no ei nyt ihan, siellä on vielä tsemppäri finaali, niin kuin varmaan tosta näitte, ja siellä oli Spursi vastassa, hetkinen. Spurs vastasi tsemppäris, mielenkiintoista. Mutta lähdetään nyt katsoa ekana meidän trofit. Valioliiga.
Ai ai, pisteellä hävittiin, mutta se ei haittaa, me voitettiin viime kaudella Valioliiga. FA Cupkin hävittiin Citylle. Ei kun siis Community Shieldi. FA Cupi hävittiin, no itse asiassa en tiedä kenelle hävittiin, kun ei oltu finaalissa, eikä ollut Carabao Cupissakaan finaalissa, eikä totikaan kiinnosta. Superkuppi voitettiin Relluun vastaan. Ja sitten Tsemppärissä tosiaan Spurs vastassa. Joukkue näyttää tältä, on aika sairas, siellä on suuri osa yli 90 ratingia, paitsi left cam, left back, left center back ja siis toi right back, ei mikään left back. Mut joo, lähdetään katsoa Simulade ja 1-0 voittoja. Salford on tsemppäri voittaja vuosimallia 2031 vai? Oiskohan se 2031, missä me ollaan? Katsotaan kalenterista, sieltä se selviää. 2032, okei, okay, melkein. Eli oliko tämä sitten meidän 8. kausi? Ja silloin tuli tsemppäri. Ja tällä joukkueella. Ja nyt lähdetään katsoa sitten vielä viimeiset maalintekijät. Niin Reina 36 plus 4, Gutierrez 23 plus 13. Delgado, aika heikko siis on 16 plus 1. Tämmönen Higuain-tyyppinen pelaaja. Ja Roldão Brito 11 plus 10 niin ikään. Ja tuossa oikein näkyy sitten, kuka teki eniten maaleja tässä meidän 8 kauden aikana. Vaikka paljon tätä nyt vedettiinkään ja kuka teki niitä syöttöjä. Ja sitten varmaan kuinka pokaali voitti ehkä, jos me jaksaisin siihen laittaa. Mutta ainakin kuka teki niitä maaleja, kuka ei niitä syöttöjä, niin se näkyy ainakin tuossa oikealla. Joten mä veikkaan, että siellä puhutaan lähemmäs 150 maalista ja varmaan lähemmäs 100 syötöstä sitten niissä tehoissa. Voi olla, että on enemmänkin, mutta en ole pitänyt mitään laskua tässä, että editissä sitten lasken. Ja tämä video oli tässä. Kiitti, että katoitte ja Salford saatiin riipuiltettua näillä meidän youngstereilla tsemppäri ja Valioliigan voittoa. Niin kävi kyllä ei samalla kaudella, mutta kuitenkin viime kaudella Valioliiga ja Eurooppa-liiga ja tällä kaudella tsemppäri. Niin aika hyviä pokaaleja kyllä tämä joukkue pystyi voittamaan, vaikka täällä oli 81-rated centerback, 87-rated RB ja 84-rated Cami. Muuten niin nämä pelaajat, esim. Gutierrez, niin kattokaa noi statsit. 98 passing, 99 pace, 95 dribbling. Ja siinä on Junnu Akatemian pelaajia. Niin kuin sairaat statsit. Joten, joo. Kiitti, että katsoit video. Pistäkää tykkäys video, kommentoikaa ihan mitä ikinä haluttekaan. Saa ehdottaa jotain uusia videoideoita. Ja me nähdään ensi videossa. Meikäläinen kiittää kuittaa. Ja so, heipä, hei!